yksi piste, joka sitten siirtyy tänne kokonaistilanteeseen. Jag kan lite förklara också hur det här spelet som vi ska spela här nu går till. Vi spelar nine ball, där det är meningen att man ska göra bollarna i nummerordning. Och den som gör nummer 9, som är den där gulvita bollen, vinner det bordet. Och man ska vinna 5 stycken poäng för att vinna den här matchen. Och därefter så får det, den staden som har vunnit då får ett poäng till sin helhetspoäng. Lycka till! Onne. Järvinen. Järveliin. Come on. Tilannepäivitystä sen verran, että klubilla on pelattu 2 ottelua kanssa tänä aamuna ja siellä on voittanut Stefan Selväri Elvis Miglansin 5-1 ja Juhan Blomqvist on voittanut Sam Baradaran 5-2. Eli 2 pistettä on tullut sieltä ja nyt kokonaistilanne on 13-8, eli Vaasa on ottanut nyt 3 voittoa tässä heti lauantai-aamuna. Loistavaa. Vamos! Hyvä Jenttinen. Avoon Järvinen. Keskelle Pekka, hyvä Järvinen. Huonomman kontaktin näin pitkin. No niin. Tämä peli nyt päättyy sitten 5-2 Juhan.